Olen Taina Petäjäsö ja tiimiesimies Tampereen kotipalvelusta. Haemme kotipalvelutyöntekijöitä monipuoliseen vanhusten ja perheiden kotisiivoukseen ja kotiapuun. Meillä on onnissa hyvä henki. Me tuetaan toinen toistamme ja tosiaan työntekijät voi olla tekemisissä keskenään. Eli työ ei ole yksinäistä, vaikka se on itsenäistä. Eli mikäli pidät ihmisten avustamisesta, siisteydestä, puhtaudesta, toisten kodissa työskentelystä, hae ihmeessä meille.